Onks sä noin sun housut pessu kans? Oon, mitä ne? Oli lyhentynyt. Tässä ei mennä sen enempää yksityiskohtaa. No ei mennä. Lähtiikö se tatti sitten tuolla jalkareilissä viimeistään pois? Mä revin sen väkisin pois viimeistään pystyhakissa. Ja verta vuotava. Verta vuotava pää ja mitä kaikki kysyn. Tatti oli ottaa sen, mikä revi sen pois. Mennään ylös sen, että sulla on ehkä tilaa meillä. Almost perfection. Almost perfect. Mitä sä oot tehnyt tähän päivään, tähän hetkeen asti mennessä? Mä söin tota aamupalani ja... Se on 60 grammaa kauraa, 15 grammaa chian siemeniä ja protskutrinkki. Mulla on kaurariisi sekoitusta puurohiutaneita, siis 100 grammaa ja protskutrinkki. Ihan herraa vedät. Joo, isolaatteellista. Miksi silloin? No, jotenkin tykkään siitä konsentraatista jää sellainen jotenkin kökkömaku sulla sellainen kökkö. Siitä tulee vähän oksettava olo, se on pelkästään tyhjä vatsa. Jos monella tulee, mulla tulee varsinkin. Konsentraatti semmosenaan tulee huono olo. Kipis. Miltä stakareille tuntuu? Kipiät on. Mulla on hirveän kipeä, mutta pohkeet on edelleen ihan saatana. Ei, kyllä mulla on ollut stakareisiin tosi kovaa. Kyllä pohkeetkin on. Tänään... huono yö, kun sattuneesta syystä tuli valvottu. No voi helvetin kuustosta. Mä... Elämä on välillä tällaista. No ja mä en ihan haluaisi. Elämän tosiasiat. Aina se ei ole ruusulla tanssimista ja pelkkää hymyä. Näin se vaan on. Mä jotenkin haluaisin muuttaa sun luo viikoksi vähän mentoriksi. Olisitko nähdä? Eiku mentoriksi. Kärpäsenä katossa. Eiku mentoriksi sinne suuntaan. Eihän siellä... tää oikeastaan tarvitsisi mitään muuta kuin kaksi tiukkaa sanaa ja... Joo, hallusirkus jatkuu vaan. Mut meillä on hei mielenkiintoinen jalkareeni. Joo. Nyt kun oli vähän huono yö, niin pitäisikö passata se pystyhakki? No kun mä just tiedän meidän suunnitelma. Ai no sä oot suunnitelma, meidän pystyhakki. Joo, no, kaikkea. Mut sitä se varmaan tehdään. Meillä on semmonen juttu, että me tehdään 3 liikkeen kierrosta, 2 per kappale, eli 18 sarjaa yhteensä. Kolmen liikkeen kompo tehdään, ja tehdään se 2 kertaa, ja 18 sarjaa yhteensä. Eli me tehdään, aloitetaan pystyhakki, hakki, prässi, 2 kierrosta. Kaikkein vittumaisilla. Joo. Mä itse sitä eilen pyysin. Kyllä, sain, mitä tilasin. Pistetään sellainen paino, että sillä menee X määrä toistoja. Ne painot on samat koko tämän reeniajan. Eli 2 kierrosta tehdään pystyhakki, hakki, prässi. Sitten tehdään 2 kierrosta hakki, prässi, pystyhakki. Kombo. Ja viimeisenä tehdään prässi, pystyhakki, hakki, kombo. Eli me kierretään sellainen rinki. Oh my goodness. Joo, ja pistetään sellainen paino tosiaan. Tehdään yksi rinki kerrallaan. Joo, per äijä tekee 1-3 ringin. Joo. Ja sitten tehdään toinen 3 rinki. Liike menee yksi eteenpäin ja tulee takaisin. Kuulostaa aika hapottavalta. Kyllä se on, ja pistää semmoiset painot, että meillä menee aina vähintään yli 10 per joka liike, ettei se mene teekö se kolmosen. Ykkönen ja kakkonen, joo. Joo, se, niin tota, että me voidaan tehdä myös se lopussa, koska viimeisenä tulee, yhdessä kierroksessa tulee viimeisenä pystyhakki ja se painaa perkeleistä sitten. Joo, kyllä, kyllä. I'm ready for it. Are you ready? I'm ready for it, almost. Excuse me. Almost. I have some liquid over two here. Two unlimited laulu. I'm ready for it. You are unlimited. Ready for it. Yeah. Vittu mäkin oon laulannut sitä skidinä. Two's limit, no deep is the sky. Di-di-di-di-di-di-di-di-di. Eiks jotenkin tollanen? No valley too deep, no mountain too high. Joo, teki. Mistä sun niin kuin naisihanne koostuu? Siis, sanotaan, siis ajatellaan 70 se naisihanne, mikä siellä oli, 80 se naisihanne, se mikä siellä oli, 90-luvulla naisihanne, se mikä siellä oli. Mistä sun, jos noin karkeasti otetaan, niin mistä sun... Vuosilukuko. Niin. 70. Okei, okay. Mulla on 90. 90, okei. Okay. Ysärin niin kuin sellainen vetlookki, tiedätkö, sellainen koko uimapuku, nousee, Cindy Crawford nousee, että uima-altaasta ylös tukkaita märkänä. Se on ihan tietysti. Eli vähän sen aerobikki-tyyliseen. Joo, kyllä. Semmoiseen. Huppoo suoraan. Sydämeen. Tööttiin. Suoraan kiveksi. Niin, surkastuneisiin pieniin ruoppanoihin. Niin, sulla oli ne taaterin kokoiset. Okay, ensimmäinen kahvi tänään. Joo, mä ruvetin Allun kanssa vetää maidolla kahvia jostain syystä. Tää oli nyt nimenomaan sulle, ketä kyselit punaista maitoa, niin tää on. Joo. Nyt on punaista. Ja ensi kerralla vedetään kermalla. Mm-hmm. Siinäkin on sitä, se pikku
putelijoita. Vielä, jos mennään vielä askel eteenpäin, niin ruvetaan se omat kermat tuomaan mukaan. Kyllä, raitaa vähän sen sekaan. Käydään vessassa matkaamassa. Kyllä. Ja niin päin vielä, että sun kumpi se on muu ja mun kumpi se on. Nyt menee jo aikaa irstaaksi. Tähän aikaan päivästä kello on 2 vasta. Kello on 6 osia eri asia, että tällaista ei tule. Kyllä, me ollaan tähän keskellä niinku kaunista kirkasta päivää kello 2. Me ollaan täällä nyt tähän aikaan. Normaalisti ollaan 5:30 aikaa illalla. Kyllä, joo, tosiaan. Melkoinen yliannostus. Itse mä katson pakko toistan YouTube-kanavan etusivua. Joo, yliannostus alloa. Allo. Anteeksi hyvät ihmiset, koettakaa jaksaa. Tänään oli oikeasti aika sellainen, niin kun katsoi peilistä itteensä, niin huomasi, että nyt on niin kuin edellisestä tankkauksesta viikko. Alkaako tyhjeneen? On siellä lättänä ja pikkuinen olo. Hartiatkin oli ihan se, ei ne nyt isot ole muutenkaan, mutta kyllä mä huomasin eroa, että se on niin kuin ihan sliipattu fiilis. Tää menee suoraan ytimiin ja luihin. Meneekö? Kyllä mä tunnen, että tää alkaa jo potki. Vasen jalka tärisee. Aha, sulla alkaa niin kuin kahvi tärisemään, se vai pärisee? Mitään boosteria tänään olekaan muuta, koska ei jalkareinen ei kannata ottaa mitään sykettä nostamaan sen enempää. Suosittelen minä semmoista, älkää ottaa jalkareinen mitään, mikä nostaa sykettä yhtään sen enempää, paitsi kahvi. 50 mg Evergreen. Joo, sitä, joo, hyvä. Kyllä. Sillä lähtee. Sillä lähtee. Ja vähän klemmuterolla kiinni. Sillä lähtee. Vähän boostia, mikä klemmuus. Kind of confused the heart. Kyllä. Sitä se on. Kyllä. Jopa kahvin lähdetään jumppaan. Mä oon vetämästä. Mennään vaan. Pitäisikö sinulla laittaa joku käsimerkki vähän, shampoo chip? Ei. Nyt on valittu painot. Tää 60 kiloa hakkiin. Jotakin mitä vittua tää sitten onkaan painot. Rock and roll. Rock and roll, ja sit pysty hakkiin pelkkä kelkka. Lähetään kierroksia vetään siitä. Yli 10 pyritään kaikissa. Menee varmasti ainakin tossa pressissä. Mut katsotaan. Ensimmäisen vuorossa siis pystyhakki. Joo, vittumasta liike. Mut oikeesti mä sanoisin, että tehokkain. Mä itse dikkaan, että menee reisille ja pääsee feilureen ihan kaikista parhaita. Yksi. Kaksi. Kolme. Neljä. Viisi. 6, 7, 8, 9, vauvatkat alkaa vähän tuntuu jo. 11, 12. Vaan kun Maikki tekee ensin, niin se asettaa rajat. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Jos te ihmettelette pieniä painoja, niin ottakaa tosiaan huomioon 6, että meillä on nyt tässä niinku 3 liikkeen kombo menossa. 7, 8, 9, 10. Uskoakseni täällä haetaan kumuloitua painetta etureisiin. 1, 2, 3, 4. Mennä vaan. 5, 6, 7. Ja sieltä se 8, 9, 10. Se oli tarkkaan valittu. Tää ukkeli kysyi multa tuossa ennen tätä viimeistä punaista kiekkoa, että pystytäänkö laittamaan 1 verran lisää? Se oli tarkkaan valittu paino. Saa vissiin suorittaa. Saa. Ja pitää. Ja mennikään siis. Joo. Hyvä. 6, 7, 8,
9, 10, 1, hyvä, 2, se jättää saman mitä minä. Neljä. Viis. Kuus. Hyvä. Seitsemän. Kasi. Ysi. Kymmen. Vittu, siellä ei pumppaa ennen kuin olisi ollut taskussakaan. Eikä. Ei edes sivutaskussa. Kaksi olisi ollut vasemmin. Hyvä, kuusi. Seitsemän. Kasi. Ysi. Toinen kierros sitten kuvataan, kun alkaa uusi kaksi kierrosta. Oli kova se. Alkaa olla levällään. Tehdään nyt seuraava kiekko kaksi kappaletta. Lähdetään hakista. Aatella. Eli hakki, prässi, pystyhakki. Helppo. Eli pystyhakki on nyt viimeinen. Me saatiin meneen kymppiä siihen kaksi ekaa kierrosta. Just. Joo. Painot valittiin tosi hyvin. Tossa oli tiukkaa kans, hyvä. Eli ensimmäistä kaksi kekkaa päästiin kympeillä. Joo, nyt voi olla, että saattaa tipahtaa vähän toista. Yritetään mennä. Toi menee varmasti yli kymppiä. Aivan varmasti. Kato. Joku on jättänyt. Tehnyt all-in ja jättänyt painot terveen. Kuka siihen tulee? Pitkä tuon tauko-kaveri. Jos on sydänvamman, tarvitsee hengähdystaukoja. Mikä me ei vaan nyt pyöräntää. Niin. Hoho, no niin, hammas on takas suun. On oikeesti melko brutaalia menoa. Suosittelen kokeilemaan. Ennen kuin tuomitsette pahasti. Yksi. Kaksi. Kolme. Oho, neljä. Viisi. Keskittyisin nyt vaan siihen tekemiseen. Kuusi. Seiska. Kasi. Ysi. Kymmenen. Sanansa mittainen mies tekee yhden vielä ainakin. Yksi. Kaksi. Vittu, nyt on elvistely. Katsotaan lähteekö 13 on toisesta pois. Se on hassu, miten alkaa kaikennäköistä huomiota kerätty jonnekin ihan muualle kuin siihen tekemiseen, kun pitäisi tehdä. Sitä kutsutaan hammassuojien puhallukseksi. Yksi. Kaksi. Voin oikeesti sanoa, että varmaan tuntuu ihan vitulta. Neljä. Viisi. Kuusi. Seitsemän. Kahdeksan. No niin, kymppi täyteen. Ja kymmenen. Tästä tulee vittu titanien taistelu, kuka lopettaa ensimmäisenä se kympi. Ei tule. No niin. Hakkikyykkyä viimeiset 10 toistoa. Tuosta kun ottaa ensimmäiset kaksi, tuntuu, että vittu näistähän tulee vaikka kuinka paljon, mutta sitten alkaa polttaa. Yksi. Kaksi. Kolme. Neljä. Viisi. No niin, viisi vielä. Kuusi. Seitsemän. Kahdeksan. Taitu tuo hattu pois päästä, että plus 40 ukko jaksaa veivaa.
9. Saa nähdä, pysyis tällaiset alle 40 vittu enää tahdissa mukana. Se voi olla ihan alluun vielä tällä kertaa. Katsotaan. Tuossa on tiivistä tekemistä, ennen saa hengän nauha jo sitomaan. 9 10 1 2 3. Älä tee vittu enempää kuin se 10. Jos me katsotaan miten noi tehdään, niin no, ne viimeiset oli vähän tolta. Jos et vahvattis. Viimeiset oli vähän tolta. Ei ollut kivan tuntunut. Olis kyllä sitä joku oikeesti kivan tuntunut. Mut kyllä toi hakkihan on ok. Koska toi lippis käytyy väärinpäin? Not yet, baby. Not yet. Kaksi. Kolme. Neljä. Viis. Kuus. 7 8 9. Sitten pystyyn. Tuo oma tyyli tulla pois sieltä. Joo, pitää lukittaa polvet. Spurkut tekee samalla tapaa, että pysyy pystyssä umpikännissä. No tää on aika lähellä sama olotila. Oh, niin. Onko? Nyt on kyllä hyvä setti. Hieno. Aha, jokisen evät levisit lopullisesti. Kaksi kiekkaa tehty tätä toista kierrosta. Viimeinen kierros kaksi. Hadidilta on still alive. Still alive! Viimeinen lähtee sitten prässistä. Voisi tulla ikinä jalkareinissa mieleen, että vittu mä teen tän. Se tein. Tapahtuu ihan mitä tahansa, niin vittu mä menen läpi tän paskan. Mä menen läpi niin kuin Harri Kiviä. Kyllä. Harri Kiviä, mikä tuli showkun. Mä menen läpi. Äskäisen setin aikana mietin vaan, että kyllä tää loppuu jossain vaiheessa. Kyllä tää loppuu jossain vaiheessa. Tyynnyttelin itseäni. Mami! Alkaa annatko huohotukseni häiritä. En ollut millään tavalla seksuaalisesti kiihottunut. No. Yksi. Kaksi. Kolme. Neljä. Viisi. Kuusi. 7 8 9 10 11 12. Kuus on se kone. 7 8 on päättänyt. Destroy legs. Destroy. Search and destroy. Eikö se ole toi? Metallica. Eikö? Oh, joo, kyllä. Eikö Seek and Destroy? Seek and Destroy. Tekisi ihan perkeästi pelimme väärin. Tekisikö? Joo.
Haluaisin kans kertoa, mitä tekis ihan hitosti mieli, mutta se pitäis ottaa piip tilalla. Sinä sen sanot, en minä. Miten sulla oli se jaakerin kesken pilkku? Ei välttämättä kaikkein normaalein ajatus, mutta... Ei. Mulla tuli mieleen. Jatka nyt vaan omaa tekemistä, niin mä teen oman. Mulla on mielikuvaharjoittelu menossa, kun mä katson sun naamaa. Noniin. No niin. Äsken se antoi oikeesti all in. Iso respect. Veti ihan oikeesti kunnon drivella. 3 4 5 6 Hyvä. 7 8 Pari vielä. 2 pois sieltä, 2 pois. 9 Pois se sieltä. Pois nyt se sieltä. Ja 10 Hyvä. Meikäläni istuu, jos huomaatte, että käsi on vakaa kuin mikä. Noni, sitten. Tämä kierroks on viimeinen. Kovin jalkatreeni, mitä on tehnyt. 1,5 vuotta on menossa. Yksi. 2 3 4 5 6 Neljä vielä. 7 8 2 pois sieltä. 1 2 9 Ja 10 Done! Ensimmäinen kierros täynnä. On kyllä perseistä. Vittu. Tuo on ideakin. Mulla menee hiki silmiin. Menee, kato semmonen Björborin hikinauha. Hiki menee silmiin. Niin pitäis olla sellainen. Ne on vihreä tai ne keltainen. Oh. 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Allo tulee taas omintakin saa tilillä. Telemarkki alas tulo hakista. Joo. Viittikö mennä hakki? Jäät siihen taas hammassuja heittelee. Yksi kierros mennään tämän jälkeen vielä. 10 9 2 3 4 5 6 7 8 9 Yksi vielä. Noni. Hyvä.
Hyvä. Aha, sivuasento, legendaarinen sivuasento. Hallun. Legendary.